Noin. Veikkaan sun niitä asioita. Eellä alkava. Joku Eeli. Mitä? Mä pitän itse asiassa tuttua. Koska mä haluan tietää mitä on toi. Noin. Tässä jatketaan tuosta. Pieni. Mä olen 5 minulla. Täällä mä valloitan. Mä en tiedä mitä mä teen. Mistä? Hei. Se ei saa tietää minä olen. Ei sä et onneksi. Se ei tiedä minua on. Se ei tiedä. Et sä saa tietää. Ei saa tulossa tänne. Ei. Mä voin sanoa, että mä oon korkealla. Ei nyt se tajus. Mitä? Reptimotit ei mennytkään. No ollaan. Epic. Mikä? Joo. Mitä tuossa on? Mä en oo vielä puhuttu. Mä en nyt läpäsettä parkkuun. Parkkouraan. Mä itse asiassa... Tarviipa? No kun mä en saanut otettu sitä lippua sieltä. Katsojat voi todistaa, että mä en saanut sitä lippua sieltä. Please, joku katsoja. Kerrotkaa mistä saa aseen, ettei toi sattapa toi. Please. Please. Te näette se kuinka lähellä se on. Te näette ne siinä. Ei nyt. Se on niinku ihan siinä, että mä saan tän lipun. Se on niinku just ja justiin. Jes, mä sain tän lipun. Mä sain. Eli nyt mä en saa levelin katsoa. En mä tiedä, mutta... mistä sä sait se asse? Semmoinen. Nähdään siellä ylhäällä. Sä oot täällä. Niin mutta varmaan. Mä menen tänne toiseen parkkouriin nyt. Se on tyylin tää.
Ei ollut. Mä tuntematta tiedä. Tähän 2 eteenpäin. Sivulle. Kivaa. Vede. Mä tapoin sut. Mä tapoin sut. Ei, miksi mä tapoin sut? Täytyykö toimittaa mä juttu? Ei! Mistä sä saat noita aseita? Mä tiedän, että se on tää. Tuhaista pass. Mene! Kiitos, en ole ikinä menossa tonne. Itäpä saan näitä. Mistä sä sait sen aseen? Mä en nyt vaan jaksa oikein lukea. En tule nyt, koska mulla on vähän juttu. Mä sain editoijan.